Tervetuloa jälleen meidän tilaisuuteemme ja Jumala on ollut hyvä meitä kaikkia kohtaan ja me saadaan olla siitä todella kiitollisia. Pyydetään vielä Pyhää Henkeä olemaan läsnä kanssamme. Kiitos rakas taivaan Isä, että me saamme olla tässä sinun kanssasi ja sinä haluat johdattaa kaikki ne asiat, mitkä liittyvät sinuun. Sulje suuni sellaiselta, mikä ei ole sinusta. Kiitos Herra, että sinä viet työn päätökseen meidän kaikkien elämässämme. Herra, ylistys ja kunnia sinulle nyt ja aina ikuisesti. Aamen. Mulla on aiheena aika loppuu. Elämme maailman historiassa, voi sanoa, että aika kaoottistakin aikaa. Monia ihmisiä pelottaa, mikä on tulevaisuus. Päättyykö kaikki kaaokseen? Vai onko meille luvattu jotakin paljon parempaa? Haluan siitä kertoa sinulle. Siitä, mitä Jumalan sana, Pyhä Raamattu, on kertonut meille. Ja kuitenkin sekin on vain, niin kuin sanotaan, pieni raapaisu siitä, mitä Pyhässä kirjassa kerrotaan. Siitä tulevaisuudesta, mikä on varattuna Jumalan lapsille. Millainen Jumala meillä on? Monet eivät tunne Jumalaa. On vain sellainen ehkä vääränlainen käsitys Jumalasta. Ja tässä on Raamatun tekstejä, jotka kertovat siitä, millainen Jumala oikeasti on. Vedet näkivät sinut, Jumala. Vedet näkivät sinut ja vapisivat. Syvyydet vavahtelivat. Pilvet syöksivät vettä. Ylhäällä jylisi ukkonen. Tuli nuoli. Halkoivat. Tuli nuolet halkoivat taivasta. Sinun vaunujesi pyörät ryskyivät. Salamat valaisivat maan piirin. Maa vapisi ja järkkyi. Meren halki kävi sinun tiesi. Suurten vetten poikki sinun polkusi. Jalan jälkiäsi ei kukaan nähnyt. Tämä löytyy psalmien kirjasta 77 sieltä 17-20. Ja tässä kuvataan Jumalan voimaa, hänen jakaessaan Kaislameren, tien Israelin kansalle, heidän lähtiessään pois Egyptin orjuudesta. Silloin kun Jumala kohtasi Mooseksen Siinain vuorella, josta kerrotaan 3. Mooseksen 19. 16-21. Kolmantena päivänä aamun tultua alkoi jyristä ja salavoida. Vuoren yllä lepäsi raskas pilvi ja kuului voimakasta torven toitotusta. Ja kansa vapisi pelosta leirissään. Mooses vei israelaiset ulos leiristä Jumalaa vastaan. Ja he jäivät vuoren juurelle. Siinain vuori oli kauttaaltaan savun peitossa. Koska Herra laskeutui vuorelle tulessa. Vuori savusi
kuin tulinen uuni ja vavahteli ankarasti. Torven ääni kasvoi kasvamistaan. Mooses puhui ja Jumala vastasi hänelle jylisten. Kun Herra oli astunut Siinain vuoren huipulle, hän kutsui Mooseksen luokseen ja Mooses nousi sinne. Herra sanoi Moosekselle, mene alas ja varoita ihmisiä, etteivät he paremmin nähdäkseen tunkeudu rajan yli, lähemmäksi Herraa, sillä silloin monet kuolisivat. Ja tämä tarkoittaa sitä, että niiltä, joilta puuttui henkilökohtainen uskon kokemus, Jumalan läsnäolo olisi ollut heille kuolemaksi. Korkea ja ylhäinen, hän, joka pysyy ikuisesti, jonka nimi on Pyhä, sanoo näin. Minä asun korkeudessa ja pyhyydessä, mutta asun myös murtuneiden ja nöyrien luona. Minä virvoitan murtuneiden hengen ja herätän eloon nöyrien sydämen. Murtunut henki ja nöyrä sydän. Nämä ovat Jumalan lapsen ominaisuuksia. En minä ikuisesti ole teihin vihastunut, enkä loputtomiin teitä syytä. Jos niin tekisin, teidän voimanne herpoaisi, eikä yksikään luodustani kestäisi minun edessäni. Hetkeksi minä vihastuin tähän syntiseen kansaan. Löin sitä. Ja käänsin vihassani kasvoni siitä pois. Harhautuneena se kulki omien halujensa teitä. Ne tiet minä olen nähnyt. Mutta nyt tahdon parantaa tämän kansan, johtaa sen askelia. Tahdon antaa sille lohdutuksen. Sen surevien huulille minä annan ylistyksen hedelmän. Minä annan rauhan. Rauhan lähelle ja kauas, sanoo Herra. Ja minä parannan heidät. Mutta jumalattomat ovat kuin kuohuva meri. Ei se tyynny, vaan kuohuttaa esiin multaa ja liejua. Jumalattomilla ei ole rauhaa, sanoo minun Jumalani. Teksti löytyy Jesajan kirjasta 57. luvusta. Ja Jeesus ei puhu vain Israelin kansalle, vaan hän puhuu kaikille kansoille. Ja kun hän sanoi jo opetuslapsilleen, menkää ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni. Tämä sanoma on koko maailmalle. Pelastussanoma on koko maailmalle. Nämä on väkeviä tekstejä Raamatussa, jotka kertoo Jumalan, miten sanoisin, olemuksesta, voimasta, väkevyydestä. Ja Jumala, joka on luvannut ilmoittaa kaiken aina luomisesta asti, päivään, jolloin hän ilmestyy tuhannen tuhansine enkeleineen noutamaan hänen uskollisensa taivaan valtakuntaan, kuten Johannes meille kertoo ilmestyskirjassa luvussa 19, sieltä jakeesta 11 alkaen. Johannes kertoo, minä näin taivaan avoinna, näin valkoisen hevosen,
ja sen selässä miehen. Hän on uskollinen ja totuudellinen. Hän tuomitsee ja taistelee vanhurskaasti. Hänen silmänsä olivat kuin tulen liekit. Hänellä oli päässään monta kruunua. Ja häneen oli kirjoitettu nimi, jota ei tunne kukaan muu kuin hän itse. Hänellä on pukunaan vereen kastettu viitta. Ja hänen nimensä on Jumalan sana. Hänen jäljessään tulivat taivaan sotajoukot valkoisilla hevosilla ratsastavat soturit, joiden puku oli hohtavan valkeaa pellavaa. Kyllä me muistamme, että tämä myöskin on symbolista kieltä. Ja sana jatkuu. Hänen suustaan lähtee terävä miekka. Sillä miekalla hän lyö kansoja. Hän paimentaa niitä rautaisella sauvalla ja polkee viinikuurnassaan kaikkivaltiaan Jumalan hehkuvan vihan viinin. Hänen viittaansa on reiden kohdalle kirjoitettu kuningasten kuningas, tai siis vielä sanotaan tarkemmin kuninkaiden kuningas, herrojen herra. Ilmestyskirjan luvun 2 ja 17 puhuu valkoisesta kivestä, johon saajan nimi on kirjoitettu, uusi nimi, jota ei tunne kukaan muu kuin sen nimen saaja. Eli kysymyksessä on henkilökohtainen suhde Jeesuksen kanssa, joka antaa uuden nimen lunastetuilleen. Raamatussa nimi edustaa luonnetta. Sitten minulla on muutama lainaus kirjasta Suuri taistelu. Kirja, joka kuvaa kristillisen kansakunnan historiaa noin 2000 vuoden ajalta. Ja suosittelee tätä kirjaa luettavaksi. Sieltä sivulta 476. Kaikki, jotka ovat vilpittömästi katuneet syntejään ja tehneet parannuksen sekä uskossa turvautuneet Kristuksen veren sovitusuhriin, ovat saaneet nimiensä kohdalle taivaan kirjoihin merkityksi anteeksi anto. Kaikki synnit on heiltä pois pyyhitty. Kirjoihin on merkitty anteeksi annettu. Kun he ovat osallistuneet Kristuksen vanhurskaudesta ja heidän luonteensa on havaittu olevan sopusoinnussa Jumalan lain kanssa, heidän syntinsä pyyhitään pois. Ja heidät katsotaan arvollisiksi iankaikkiseen elämään. Eli Kristuksen kautta me voidaan täyttää laki. Ei ilman häntä. Se on mahdotonta. Kristus täytti lain. Ja kun me turvaamme hänen sovituksensa, me saamme anteeksi annon. Ja otamme hänet uskossa vastaan. Ja sitten sivulta 477. Jeesus ei puolusta uskovien syntejä, mutta viittaa heidän katumukseensa ja uskonsa, vaatien heille anteeksi antoa. Hän kohottaa haavoitetut kätensä isän ja pyhien enkelien edessä, sanoen, minä tunnen heidät nimeltä. Minä olen kaivertanut heidät käsiini.
Ja minä olen laittanut tänne sulkeisiin ristillä tämä tapahtui. Ja Raamattu puhuu myöskin, sanoo tämän, että jos se aikaisemminkin sanoi, mutta sanon uudelleen, koska me tarvitsemme vaan toistoa ja toistoa taivasasioissa. Jumalalle kelpaava uhri on särjetty henki. Särjettyä ja murtunutta sydäntä et sinä, Jumala, hylkää. Psalmien kirjassa 51 ja 19. Ja sitten vielä yksi lainaus. 4.8.1. Luonteen vikojen kautta saatana koettaa saada hallintaansa koko sielun, koko ihmisen. Ja hän tietää onnistuvansa, jos näitä vikoja hellitään. Sen tähden hän koettaa alati pettää Kristuksen seuraajia sillä turmiollisella viisastelullaan, että heidän on mahdotonta voittaa. Mutta Jeesus esittää heidän puolustuksekseen lävistetyt kätensä ja raadellun ruumiinsa. Ja sanoo jokaiselle, joka tahtoo seurata häntä, minun armossani on sinulle kyllin. Ottakaa minun ikeni päällenne ja oppikaa minusta, sillä minä olen hiljainen ja nöyrä sydämeltä. Niin te löydätte levon sielullenne, sillä minun ikeni on sovelias ja minun kuormani on keveä. Näin puhuu Matteuksen evankeliumi siellä 11. luvussa. Älköön sen tähden kukaan pitäkö vikojaan parantumattomina. Jumala on antava uskoa ja armoa niiden voittamiseksi. Meillä on todella toivo Jeesuksen kautta pelastuksesta. Eli Jumalan sana, se kuvaa myöskin hänen luonnettaan. Ja hänen luonteensa ilmenee meille rakkautena, Jeesuksen uhrina Golgatalla. Kuten jo aikaisemmin luin sieltä Jesajan kirjan 57. luvusta. Jumala on korkea ja pyhä, sillä hän tulee rakkauden tähden särjettyjen ja murtuneiden luo. Niille, joille Jumala on näyttänyt heidän oman syntisyytensä, silloin ihminen ymmärtää olevansa syntinen, joka tarvitsee armoa ja kaipaa elämänsä korkeampaa voimaa. On paljon ihmisiä, jotka eivät edes tunnista asiaa syntisyys itsessään. Kokevat olevansa hyviä ihmisiä. Mutta kun ihmisestä tulee syntinen, niin hänellä tulee kaipaus saada lohtu ja varmuus, että hänen syntinen olemuksensa ja syntisyytensä, että hän löytäisi rauhan omalle sielulleensa. Ja hän löytää sen Jeesuksen sovitusuhrin kautta, uskomalla Jeesukseen Kristukseen. Ja Jeesus, joka on aina valmiina tulemaan särkyneen ja murtuneen ihmisen luokse. Sinä ja minä voisimme olla sellaisia, tai me voimme olla sellaisia. Me vain saamme itse valita. Vielä oli yksi lainaus. Suuresta taistelusta. 4.8.2. Vakava taistelu odottaa jokaista, joka tahtoo kukistaa pahat valtaan pyrkivät taipumuksensa. Jokaisen täytyy tulla
koetelluksi. Ja jokaisen tulisi olla ilman tahraa tai ryppyä tai muuta sellaista. Valvokaa ja rukoilkaa, sillä ette tiedä, milloin se aika tulee, sanoo Markus evankeliumissa. Koetuksen aika päättyy vähän ennen Herramme Jeesuksen Kristuksen ilmestymistä taivaan pilvissä, josta jo luin sieltä ilmestyskirjan teksti luvussa 19. Hebrealaiskirjeessä 4:12 sanotaan, Jumalan sana on elävä ja väkevä. Se on terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka. Se iskee syvään ja viiltää halki sielun ja hengen. Nivelet ja luiden ytimet. Se paljastaa sisimmät aikeemme ja ajatuksemme. Jumalan sana puhdistaa jokaisen vilpittömän, jokaisen, joka tahtoo olla Jeesuksen seuraaja. Mutta Jumala tekee työnsä hellävaraisesti, jos me siihen suostumme. Toisinaan voi tulla hankaria koettelemuksia, koska on myös toinen voima, joka taistelee meistä. Mutta hän tekee sen eri metodeilla. Jeesus tekee sen meissä hellävaraisesti ja rakkaudellisesti. Sitten ilmestyskirja 19. luvussa sanotaan, polkee viinikuurnassaan kaikkivaltiaan Jumalan hehkuvan vihan viini. Sanoi juuri, että Jumalan rakkaus. Ja tässä sanotaan, että Jumalan hehkuvan vihan viini. Ilmestyskirja 14. luku jae 9 sanoo, se, joka kumartaa petoa ja sen kuvaa ja ottaa otsaansa tai käteensä sen merkin, joutuu yhtä lailla juomaan Jumalan vihan viiniä. Joka laimentamattomana on kaadettu Jumalan vihan maljaan. Mitä tämä tarkoittaa? Jumala vihaa hänen sanansa vääristelyä. Ja viini kuvaa vääriä opetuksia. Raamatusta poikkeavia opetuksia. Ja vaikka Jumala on rakkaus, se ei tarkoita, että hän hyväksyy pyhän sanan vääristelemisen. Siksi Raamatussa sanotaan, tässä kysytään pyhiltä kestävyyttä, niiltä, jotka noudattavat Jumalan käskyjä ja uskovat Jeesukseen. Mutta Raamattu sanoo myöskin, että Jumalan pyhistä näin, että he saavat levätä vaivoistaan, sillä heidän tekonsa seuraavat heitä. Ne uskolliset teot, kuuliaisuuden teot. Ja Malakian kirjassa meille sanotaan 3. luvussa, muistokirja kirjoitetaan hänen edessään, niiden hyväksi, jotka pelkäävät Herraa ja pitävät hänen nimensä kunniassa. Ja vielä toinen kohta samassa luvussa. Mutta teille, jotka pelkäätte minun nimeäni, koittaa vanhurskauden aurinko ja parantuminen sen siipien suojassa. Katso, minä luon uuden taivaan ja uuden maan. Menneitä ei enää muistella, ne eivät nouse mieleen. Ei, vaan te saatte iloita ja riemuta aina ja ikuisesti, mitä minä luon. Meitä rakastetaan
ja meistä halutaan pois kaikki synnin aiheuttamat tahrat. Ja vain jumalallinen voima pystyy tekemään sen. Me emme pysty itseämme muuttamaan miksikään. Mutta jumalallinen voima, kun suostumme, taivumme hänen tahtoonsa, hän voi tehdä ihmeitä meidän elämässämme. Jokainen ihminen tässä ajassa tekee valintoja, joko elämäksi tai kuolemaksi. Jumalan laki on rakkauden ilmaisu ihmiskuntaa kohtaan. Jumala ei koskaan pakota ihmistä. Ihmisellä on vapaus tehdä oma kohtainen valinta, joko elämäksi tai kuolemaksi. Tämä maailman ruhtinas ilmaisee tahtonsa pakottamalla. Ihmisen täytyy alistua, täytyy totella. Siinä ei ole kysymys rakkaudesta, vaan mielivallasta. On pakko tehdä niin kuin käsketään. Maailmassa on paljon esimerkkejä siitä. Siksi kysynkin sinulta, kuka on sinun käskijäsi? Sinä itse vai joku muu? Valinnoillamme ilmaisemme, kuka on meidän käskijämme. Siitä itse kannamme seuraukset. Emme ainakaan voi moittia Jumalaa siitä, koska hän ei pakota meitä. Hän on antanut ihmiselle vapaan tahdon. Ongelmana on, että emme osaa aina käyttää valinnan vapauttamme oikein. Jos elämämme palvelee vain omia kunnianhimoja tavoitellen, jo sana himo kielii, että kaikki ei ole hyvin. Raamattu sanoo, älä himoitse, koska himo synnyttää turmeluksen. Ja tässä yhteydessäkin voi sanoa, että tällä on paljon laajemmin merkitys kuin me ihmiset olemme taipuvaisia ajattelemaan. Voi olla monenlaista himoa. Sydämen puhdistaminen kaikista ihmisten opetuksista ottamalla Raamatun opetuksen, sen minkä Jumala on antanut. Eli haluan tämän sanoa, koska tämä on vähän vaikeasti sanottu. Eli kun me annamme Jumalalle sen voiman puhdistaa sydäntämme ja otamme vilpittömyydessämme ja uskossa vastaan sen, mitä sana sanoo. Mutta jos me emme tee näin, niin me haluatko luopua jostakin asiasta? Kun emme valitse Jumalan tahtoa, joka me saisimme tehdä vapaaehtoisesti, niin silloin, niin kuin Raamatussa puhutaan, että silloin pahan voimat tulevat 7 pahemman hengen kanssa ja valtaavat sydämen ja saavat valtavan tuhon aikaiseksi. Eli pahuuden voima haluaa tuota ihmisen, haluaa raunioittaa ihmisen. Me näemme ympärillämme paljon ihmisiä, kenties emme itse ole, mutta monia, jotka ovat raunioituneet elämäntapojensa kautta, valintojensa kautta, koska eivät ole päästäneet Jumalaa elämäänsä, joka voi auttaa joka ikistä, joka huutaa häntä avuksi. Miksi valita pahuus ja joutua tuhon omaksi paholaisen kanssa? Kun Jeesus kutsuu rakkauden ja rauhan valtakuntaan, eikö olisi parempi valita rauha ja rakkaus ja ikuinen elämä?
kuin tuo pimeyden ruhtinaan kanssa. Mutta kun kaikki ihmiset ovat tehneet valintansa, puhutaan, sitä käytetään myöskin armonajan päättymisenä. Kun kaikki ihmiset ovat tehneet valintansa joko elämäksi tai kuolemaksi, pelastukseksi tai kadotukseksi, pelastetuille Jumalan sana lupaa ihanan tulevaisuuden. Haluatko olla siinä joukossa? Ja haluan ehkä vähän raottaa sitä, mitä osaan, mitä meille on luvattu tulevaisuudesta. Me löytymme teksti Sakarian kirjassa sieltä 14. luvusta. Minulla on täällä jakeet 6-9. Ja uskon, mitä tässä sanassa sanotaan. Sinä päivänä ei ole hellettä, ei pakkasta, eikä jäätä. Kerran tulee aika, milloin sen Herra tietää, jolloin yö on kirkas kuin päivä, eikä ilta enää pimene. Silloin virtaavat Jerusalemista elämää antavat vedet. Puolet niistä juoksee itäiseen mereen, puolet läntiseen mereen, kesät, talvet ehtymättä. Sinä päivänä Herra on oleva koko maanpiirin kuningas. Hän on oleva yksi ainoa Jumala ja hänen nimensä ainoa, jota avuksi huudetaan. Eli Sakarian 14 jae 6. Ei ole hellettä, ei pakkasta. Eli ei ole kylmää, eikä ole jäätä. Meille ilmestyskirjassa luvussa 21 jae 25 sanotaan, sen portteja ei suljeta päiväsaikaan ja yötä siellä ei ole. Tämä on lupaus. Uudesta kodista. Sakaria 14 jae 7. Kerran tulee aika, milloin sen Herra tietää, jolloin yö on kirkas kuin päivä eikä ilta enää pimene. Jeesus sanoo, että vain Isä tietää ihmisen pojan tulemuksen noutamaan pilvissä pelastettuja. Aika, jolloin yö on kirkas kuin päivä, eikä ilta enää pimene. Mistä ajasta tässä on kysymys? Tässä puhutaan uudesta maasta. 1000 vuoden jälkeen, jolloin se 1000 vuotta, jolloin saatana oli ollut sidottuna maan päällä. 1000 vuoden jälkeen, jolloin meille ilmestyskirjakin kertoo, että uusi Jerusalem on laskeutunut maan päälle. Tästä Jumala on näyttänyt profeetta Sakarialle. Ja siellä jakeessa 14 jae 8 Sakarian kirjassa sanotaan, silloin virtaavat Jerusalemista elämää antavat vedet. Puolet niistä juoksee itäiseen mereen, puolet läntiseen mereen, kesät ja talvet ehtymättä. On myös niitä ihmisiä, jotka ajattelevat, että 1000 vuoden rauhan jakso eletään tässä syntiin langennessa maailmassa. Mutta Raamattu ei tue sellaista ajattelua. 1000 vuoden aikana maa saa levätä synnin teoista ja kaikesta pahuudesta. Mutta mielenkiintoista on, että
Hesekielin kirjassa kuvaillaan samaista asiaa. Siellä luvussa 47, jakeista 1-12. Sanon näitä Raamatun tekstejä, että voit itsekin katsoa ja lukea, että onko se todella näin. Ja Hesekielin kirjassa kuvataan useissa kohdin asioita, jotka liittyvät taivaaseen ja uuteen maahan. Ja minusta se on mielenkiintoista, että se löytyy myös Vanhan testamentin puolelta tämä asia, ei vain Uudesta testamentista, ilmestyskirjasta. Ja luen teille tämä Hesekielin tekstiä. Mies vei minut takaisin temppelin ovelle, siis profeetta Hesekiel kertoo. Ja minä näin, että perustuksen alta kumpusi vettä. Sitä virtasi purona temppelin itäisestä päädystä. Julkisivuhan oli itään. Ja tultuaan esiin lähelle rakennuksen eteläkulmaa, puro jatkoi matkaansa alttarin eteläpuolitse itään päin. Mies vei minut sitten pohjoisportin kautta ulos ja edelleen ulkomuurin kulman ympäri portille, joka on itään päin. Ja minä näin, että puro tuli siellä esiin portin eteläpuolelta. Mies lähti kulkemaan itään. Hänellä oli kädessään mittanuora. Ja kehoitti profeettaa kulkemaan kanssaan puron poikki. Aina 4000 kyynärään. Jos kyynärä on 50 senttiä, niin metreissä matka oli noin 2000 metriä. Jolloin puro oli kasvanut virraksi, jolloin olisi pitänyt uida. Kahlaamalla ei olisi enää onnistunut. Ja sitten siellä Jesajan kirjassa kerrotaan. Siteet palasivat sieltä alas takaisin virran rantaa pitkin. Profeetta Hesekiel kertoo jakeessa 7, että virran rannalla kasvoi molemmin puolin hyvin paljon puita. Mies kertoi profeetalle jakeessa 8. Nämä vedet virtaavat maan itäosiin ja juoksevat sieltä alas Jordanin laaksoon ja edelleen kuolleeseen mereen ja edelleen itäiseen mereen, eli Akaban lahteen, eli punaiseen mereen, jonka, siis tässä meille luvataan, jonka suolaisen veden ne muuttavat makeaksi. Ja missä ikinä nämä virtaavat, siellä kaikki eläimet menestyvät ja lisääntyvät. Myös kaloja on suuret määrät. Sillä kaikkialla, minne tulee tämä virta, se muuttaa veden makeaksi. Minne vain se tulee, siellä kaikki virkoaa elämään. Meren rannalla seisoo kalastajia vieri vieressä, en keedistä, en eklaimiin. Tuo ainoa kohta, jossa mainitaan tämä paikka. En keedistä, en eklaimiin. On verkkoja kuivumassa ja erilaisia kaloja on viljalti. Yhtä monia lajeja kuin suuressa meressä, eli välimeressä. Mutta rantojen soissa ja lammikoissa vesi ei makeudu. Ne jäävät entiselleen, jotta saataisiin suolaa. Pitkin virran molempia rantoja kasvaa kaikenlaisia hedelmäpuita. Niistä lehdet eivät lakastu, eivätkä
hedelmät lopu. Joka kuukausi ne antavat uuden sadon, sillä niitä ruokkii virta, joka saa alkunsa mistä? Pyhästä paikasta. Niiden hedelmiä käytetään ruuaksi ja niiden lehtiä lääkkeeksi. Ilmestyskirjan 22. luvussa siellä kuvataan samaa asiaa. Enkeli näytti minulle elämänveden virran. Eli tämä elämänveden virta, joka antaa elämän, joka kristallin kirkkaana kumpuaa mistä? Jumalan ja Karitsan valtaistuimesta, eli pyhästä paikasta, niin kuin Hesekiel sen ilmaisee. Jumalan ja Karitsan valtaistuimista. Kaupungin valtakadulla virran haarojen keskellä kasvoi elämän puu. Puu antaa vuodessa joka kuukausi hedelmät, uuden sadon, kerran kuukaudessa. Ja sen lehdistä kansat saavat terveyden. Ja nyt kun palataan takaisin sinne Sakarian kirjan 14. lukuun, niin siellä sanotaan, sinä päivänä Herra on oleva koko maan piirin kuningas. Hän on oleva yksi ja ainoa Jumala. Ja hänen nimensä ainoa, jota avuksi huudetaan. Ajattele, mikä tulevaisuus on Jumalan lapsilla. Meille on kerrottu, mihin olemme matkalla. Meidän ei tarvitse olla siitä tietämättömiä. Tämä maailma tullaan puhdistamaan. Ja Jumala luo uuden maan. Hän luo meille uuden kodin. Niin kuin Jeesuskin on monessa kohtaa meille luvannut. Ja se, mitä tässä nyt sanoin, mitä mä oon vain pieni raapaisu siitä, mitä Raamattu kertoo meille uudesta kodista, mihin olemme matkalla. Ole siunattu Jeesuksen nimessä. Aamen. Rakas Jeesus, kiitos siitä, että me olemme matkalla kohden taivaskotia. Kiitos uudesta Jerusalemista, joka tulee laskeutumaan, niin kuin meille Jumalan sana opettaa. Kiitos siitä, että on elämän virta, joka lähtee sieltä pyhästä paikasta. Me olemme riippuvaisia yksin Jumalasta, yksin pojasta. Kiitos siitä, että me saamme jo tässä elämässä harjoitella taivaselämää olemalla uskollisia sanalle, joka on kirjoitettu pyhässä sanassa, Raamatussa. Herra, siunaa meitä. Herra, varjele meitä. Herra, valista kasvosi meille. Ja Herra, käännä laupeat kasvosi meidän puolemme. Nyt ja aina ja iankaikkisesti. Aamen.